Mikä on tärkeää alueiden kehittämisessä, mikä vaatii erityistä huomiota ja mitä oikeastaan tavoittelemme, kun puhumme alueiden kehityksestä? Nämä kysymykset ovat syksyn aikana valmisteltavan aluekehittämispäätöksen ytimessä. Aluekehittämispäätös, eli tuttavallisemmin ALKE-päätös, valmistellaan hallituskausittain. Se linjaa hallitusohjelman pohjalta, miten eri hallinnonalat ja maakunnat kehittävät alueita. Tähtäämme valmisteilla olevalla päätöksellä aiempaa strategisempaan ja vaikuttavampaan kokonaisuuteen. Käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että emme kirjaa yksittäisiä toimenpiteitä päätökseen, vaan toteutamme sitä jatkuvassa vuorovaikutuksessa valtioneuvoston, maakunnan liittojen ja muiden sidosryhmien kesken. Alueiden uudistumisen neuvottelukunnalla on keskeinen rooli toimeenpanossa ja seurannassa. Päätöksen sisällölliset painopisteet nojaavat hallitusohjelmaan ja laajapohjaiseen valmistelutyöhön. Tunnistamamme painopisteet liittyvät ilmastonmuutokseen, sujuvaan arkeen ja liikkumiseen, elinkeinoelämän uudistumiseen ja innovaatioihin, osaamiseen ja työllisyyteen sekä osallisuuteen ja eriarvoistumisen ehkäisyyn. Kaikkia painopisteitä läpileikkaavia teemoja päätöksessä ovat kestävä kehitys ja digitalisaatio. Oman lisämausteensa päätöksen valmisteluun tuo hallitusohjelman mandaatti aluekehittämisen toimintamallin valmistelusta ALKE-päätöksen yhteydessä. Evästyksenä valmistelussa ovat hallitusohjelman kirjaukset sopimusperustaisuudesta ja kumppanuudesta. Oleellista on, että tunnistamme kunkin alueen erityispiirteet ja vahvuudet. Ehdotamme tässä vaiheessa, että maakuntauudistuksen yhteydessä kokeilut aluekehittämisen keskustelut vakiinnutetaan osaksi toimintamallia. Tämä vahvistaa vuoropuhelua ja kumppanuutta niin valtioneuvoston sisällä, valtion ja maakuntien välillä kuin maakuntien sisälläkin. Keskustelun pohjana ovat yhdessä valmisteltu aluekehityksen tilannekuva, aluekehittämispäätös ja maakuntaohjelmat. Aluekehittäminen on yhteistyötä ja toimijoiden vuorovaikutusta, eli käytännössä ihmisten ja erilaisten näkökulmien kohtaamista aluerajoista riippumatta. Aluekehittäjien yhteistyöllä on paitsi paikallista ja alueellista, myös kansallista merkittävyyttä. Selvitämme parhaillaan valtioneuvoston yhteisessä hankkeessa, millainen verkostoyhteistyö tukisi aluekehittäjien omaehtoista verkottumista ja vertaisoppimista sekä toisaalta kansallisten tavoitteiden ja aluekehittämispäätöksen toteutusta. Millaisille foorumeille ja verkostoille on juuri nyt tilausta? Aluekehittämispäätöksen valmistelu jatkuu tiiviinä syksyn ajan. Tähtäin on vuoden lopussa, mutta tätä ennen järjestämme päätöksestä avoimen kommentointikierroksen. Pääsette ottamaan kantaa myös aluekehittämisen verkostoyhteistyön toimintamalliin lokamarraskuun aikana.